Seppo Tähtinen, mikä on tällä hetkellä Forssan seurun koronatilanne? Ainakin meillä on tartuntoja enemmän kuin koskaan aikaisemmin tällä ryvä, ryvätystyminä, eli tota, nyt 120 tartuntaa pari viikkoon. vähän itse asiassa päällekin jo tällä hetkellä mennään. Eli, eli tartuntoja on paljon. Kuulostaa todella hurjalta. No kieltämättä tässä on ollut itse asiassa kaksi semmoista tapahtumaa tosiaan, mistä lähti paljon tartuntoja kerralla liikkeelle, eli virus levisi hyvin, yksityiset tilaisuudet, kaksi kappaletta, mitkä nyt julkisuudessakin kulkee tietyillä nimillä, niin, niin sieltä on lähtenyt yhteensä semmoinen 50 tartuntaa noin suunnilleen ja sitten siitä kaikki loput käytännössä on jatkotartuntoja. Niiden lisäksi meillä on sitten vielä muutama semmoinen pienempi tartuntaketju, mistä on vähän epäselvää, että mistä ne on lähtenyt, mutta ne näyttää ja mm, sammuvan itsestään. Nyt tällä hetkellä muutenkin nämä pienemmät. No mitäs nämä isommat, nämä vaan jyllää vai? No nämä nyt jyllää vielä toistaiseksi. tämä, tämä ensimmäinen, joka alkoi pari viikkoa sitten, kotipileistä, niin tota, se nyt on saatu pääasiassa hallintaan, mutta siellä on sitten pikkasen läpilöintitartuntoja tämmöisten karanteenirikkomusten myötä. Okei, okay, eli karanteenia rikotaan. Kerropa ensin, että mitä se karanteeni nyt oikeasti tarkoittaa? No se käytännössä tarkoittaa sitä, että oman ruokakunnan ulkopuolelle ei saa mahdollista tartuntaa levittää. Eli sä oot altistunut yleisvaaralliselle tartuntataudille. Se on laissa määritelty termi. Ja silloin ei ole mitään asiaa sitten oman ruokakunnan ulkopuolelle levittää sitä tautia. Eli muiden kanssa sitten ei olla tekemisissä. Siihen se vedetään siis se raja, että oman perheen sisällä se nyt sitten annetaan, annetaan ihmisten olla rauhassa, että siihen ei puututa. Mutta sen ryhmän ulkopuolelle niin mahdollista tartuntaa ei saa levittää. Ja se on se kymmenen vuoden kautta nyt THL suositus automaattisesti sitten karanteeniojaksi näille korona-altistumisille. Eli ei kipasta pikapikaa kaupassa tai kipsalla? Ei, ei, se ei ole mikään tulkinnanvarainen juttu. Se on, nyt, se on laissa säädetty tapa toimia. Ja, ja tuota, kyllä me nyt viranomaisina toivotaan, että sitten kaikki noudattaa sitä samaa sääntöä. Onko nyt siis ollut näitä rikkomuksia, että on niin kuin lähdetty sieltä kotoa jonnekin muualle? Joo, on tullut sekä siis tietoon kuulopuheena, että, että tietyissä porukoissa tätä tapahtuu enemmän. Ja sitten on tullut ihan tartuntoja sen myötä, kun on tätä harrastettu, niin meillä on tullut myös tosiaan positiivisia ja taas sit niistä uusia jatkotartuntoja ja nyt jo tietoonkin. Mitenkäs sitten, jos jollain perheessä esimerkiksi todetaan, että on korona, niin jos jollain toisella perheenjäsenellä alkaa ne oireet, niin miten sitten pitäisi toimia? Joo, siis nyt ylipäätään, jos on joku karanteenissa perheestä ja alkaa oireileen, niin kyllä me toivotaan, että siis koko perhe jäisi sillä hetkellä kotiin. Eli nyt siinä, silloin jo tiedetään, että joku perheenjäsen on tosiaan altistunut koronalle. Ja jos se alkaa oireileen, niin tartunnan todennäköisyys on sitten jo selvästi isompi kuin ihan tuosta kadulta napattuna kansalaisen todennäköisyys sairastua koronaan. Silloin olisi viisainta, että kaikki jos vaan mitenkään mahdollista, niin jäisi kotiin, odottaisi sen altistuneen testitulosta siellä kotona. Jos se on negatiivinen, niin joo, ei sitten mitään, arki jatkuu. Mutta jos se on positiivinen, niin sitten ollaan jo valmiiksi siellä perheessä karanteenissa, koska karanteeniin ne perheenjäsenet siitä sitten määrätään. Ja sen saa ikään kuin takautuvasti sen karanteenimääräyksen sitten ilmeisesti niiltäkin päiviltä, kun sitä tulosta odotetaan? Kyllä tämmöisessä tilanteessa on mahdollista. Jos Joo. se on positiivinen, niin, niin tota, kyllä se voidaan tulkita niin, että se annetaan sitten takautuvastikin. Mutta jos se on negatiivinen, niin sitten se kyllä menee omaan piikkiin. Joo. Mitenkä sitten esimerkiksi työnantajia, miten niiden odotetaan suhtautuvan, Että jos joku soittaa, että hei nyt on joku perhepiiristä ehkä mahdollisesti saanut tartunnan ja odotetaan tuloksia jäisiin kotiin, niin... Toivotaanko nyt kovasti työnantajilta sitten joustoa tässä tilanteessa? Toki ja riippuu vähän tilanteesta, eli siis miten nyt työnantaja tietääkin, käytetäänkö sitä, sitä tilannetta hyväksi vai ei. Mutta nämä, nämä on ne selvimmät tapaukset, missä perheenjäsen on karanteenissa, tiedetään altistuneen ja ne alkaa oireilleen. Jos semmoinen tilanne on ja työnantajakin sen vielä uskoo, niin kyllä siinä kohtaa toivoisi joustua. Kyllä. Miten kun nyt on paljon siis väkeä täällä Forssan seudulla sairastunut ja altistunut, kestääkö niissä karanteenipäätöksissä tällä hetkellä kuinka kauan? Kestää. Tuota, nyt en uskalla mitään ennustaa. Ar arviolta ehkä voisi nyt näppi näppituntuma lausahdus olla, että pari viikkoa ainakin menee, että se karanteenipäätös tulee kotiin. Eli karanteenikin on jo ohi siinä vaiheessa, kun se päätös vasta tulee. Niitä etuuksia täytyy sitten vaan hakea, takautuvasti me ei mahdeta sille yhtään mitään. Eli ne on kaikki tartuntatautilääkärin päätöksiä, jokainen niistä. Ja vaikka se on nyt kuinka yritetty kevyeksi se systeemi tehdä, niin ne kulkee kaikki myös mun käsien kautta. Ja siinä tulee väkisin viivettä, me ei mahdeta sille mitään. No kyllä, on tietty määrä tunteja vuorokaudessa. Ihan ymmärrettävää kyllä varmasti. Miten, nyt on aika paljon väkeä rokotettu jo kahteenkin otteeseen tällä seudulla. Miten se vaikuttaa esimerkiksi karanteeniin? No, siten, että tämmöisissä yksittäisissä altistumistilanteissa, missä me tiedetään, että on ollut koronapositiivinen ja, ja saat kaksi kertaa rokotettuna tavannut sen kerran hetkellisesti, niin ei, ei me karanteenia määrätä, ei siinä ole perusteita määrätä karanteenia. Mutta perheenjäsenet on pikkusen eri juttu, eli, eli se viruskuorma, minkä se kaksi kertaa rokotettu siellä kotona saa, se on ihan toista luokkaa. Ja silloin se tartunnan todennäköisyyskin on isompi. nyt kun meillä tartunnat leviää tämän delta -muunoksen ansiosta tosi tehokkaasti, toki täytyy aina muistaa, että ihmiset sitä levittää, eikä se virus itsessään. Niin nyt me ollaan otettu sitä linjaa, että perheen sisälläkin kaksi kertaa rokotettuja kyllä tietyissä tapauksissa määrätään karanteeni. Kyllä. Miten, että jos on vaikka ystävän kanssa ollut iltaa istumassa ja tietää, että ollaan oltu lähekkäin, niin onko todennäköistä, että silloinkin joutuu karanteeniin, jos toisella todetaan vaikka seuraavana päivänä, että hei, sulla onkin korona? On mahdollista, jos meidän jäljittäjät sitä pohtii, että se olisi, olisi, näin. Ja sitten mua vielä todennäköisesti konsultoidaan siinä kohtaa, että pistetäänkö karanteeniin vai ei. Niin me tehdään se sitten kyllä ihan täysin yksilöllisen riskinarvion perusteella se päätös. Eli kannattaa Joku. odottaa kuitenkin sitä, että varmasti tietää, että määrätäänkö sinut karanteeni vai ei. Että jos sitten sillä tavalla, että no, mulla on kaksi piikkiä, niin lähdenpä tästä nyt vaan. Juurikin näin. Eli me sitten arvioidaan sitä, sitä tuolla terveydenhuollossa. Onko tämä, ter minkälainen riski tässä on, Onko perusteita, tässä perusteita määrätä karanteenia vai eikö? Eli, eli se on yksilöllisen riskinarvion mukaan tehtävä päätös sitten kuitenkin aina. Toki se aiheuttaa sen, että siinä on myös pikkasen vaihtelua, koska on inhimillisiä päätöksiä sitten kuitenkin lopulta. Kyllä. Mitenkä sitten tämä jäljitysprojekti nyt, kun on paljon näitä altistuneitakin ja laittaa paljon väkeä karanteeniin tai muuten jäljitellään, niin onko niissä kuinka pitkät viiveet tällä hetkellä? me päästään hyvin kyllä vielä alle vuorokauteen. oli ruuhkaa nyt viikonloppuna ja tarvittiin lisäkäsiä ja saatiin lisäkäsiä. Käsiä ja kiitos siitä meidän työntekijöille. Siellä on mahtavaa joustoa ollut. Mutta tota, se on nyt taas saatu vielä siitäkin lyhkäisemmäksi. Kyllä saman päivän aikana saadaan otettua yhteyttä. Eli ei tarvi odotella hirveän kauaa? Ei, vaikka se pitkältä tuntuukin se odottavan aika aina. Ja, ja se kyllä meidän puhelimeen vastaajat huomaavat sen, että tuntienkin odottaminen on pitkä, mutta, mutta nyt kuitenkin päästään siihen saman vuorokauden aikana yhteydenottoon vielä. Hienoa. Jossain kohtaa spekuloitiin sillä, että, että mahdollisesti kun tarpeeksi rokotuskattavuutta löytyy, niin ei enää testattaisi koronan varalta, vaan sitten vaan niin sanotusti annetaan taudin yllätä. Näyttääkö siltä, että sellaiseen tilanteeseen ollaan vielä tämän vuoden puolella menossa? Ainakin no keskustelut, mitä taustalla käydään, ja itsekin kuunnellut, niin, niin tota, kyllä se on johtamassa sellaiseen, eli tämä tämmöinen massatestaaminen, mitä nyt harrastetaan, niin sen hyötyhän pikkuhiljaa hiipuu koko ajan, eli, eli rokotukset tarjoavat mahdollisuuden sen vähentämiseen. Toki siis toistaiseksi nyt näyttää edelleen siltä, että ei koronavirus mihinkään ole katoamassa, että kyllä se, niin se testaaminen jossain määrin tulee jatkumaan joka tapauksessa, esimerkiksi sairaalaan otettavilta potilailta, niin varmasti testataan jatkossakin. Aikataulu, se on sitten jälkiviisautta. Kyllä. Tällä hetkellä nyt on jonkun verran etäopetusta kouluissa ja päiväkotiryhmiäkin laittu ilmeisesti nyt sitten karanteeniin. Onko se tilanne, mikä tulevaisuuden kannalta miltä näyttää? Joo, nythän se etäopetussuositus, minkä vaan noin Paanan koululle ja Lyseolle, missä oli näitä tartuntoja eniten siellä koulussa tapahtuneena, niin se päättyy nyt sitten tällä viikolla. Eli ensi viikolla palaavat lähiopetukseen ja, ja tuota, olen sen tiedon jo heille vahvistanutkin, näin saa minun puolestani olla, koska se tietty ketju, joka näihin kouluihin liittyy, niin se on laantunut selvästi. Mutta sitten meillä on edelleen luokkakohtaisia karanteeneja, jotka jatkuu, mutta se koskee näitä luokkia, eli yleistä etäopetussuositusta ei ole mun mielestä perusteita jatkaa. Ja haluankin, että se jää aina mahdollisimman lyhyeksi. Kyllä. Miten, onko jotain uusia rajoitteita tulossa vai pystytäänkö pitämään esimerkiksi nyt ensi viikolla tulee teatterissa esimerkiksi ensi ilta, niin saako siellä myydä joka paikkaa vai onko se joka toista paikkaa vai onko siellä jotain rajoitteita? No on se suositus, sairaanhoitopiirin suositus voimassa, että sisätilaisuuksissa, missä yli 50 henkeä on, niin anteeksi, yli 10 henkeä, niin siellä pidettäisiin turvavälejä ja ulkotiloissa sitten yli 50 henkeä olisi vastaava raja. Eli, eli se rajoittaa toki. Siihen ei ole tulossa mitään muutoksia. Totta kai nyt ehkä paikallisesti on ollut vahvastikin pohdinnassa, että tarvitaanko me jotain lisärajoituksia. Mutta kun niitä rajoitustoimia on pikkusen hankala kohdentaa, koska nämä meidän merkittävimmät tartuntalähteet on nämä yksityistilaisuudet ja siihen ei ole viranomaisilla oikein työkaluja, että se olisi, sit, olisi sitten tota tehokasta. Eli kyllä se ennen, ennen kaikkea menee ihmisten oman varaan. Eli nyt vaan maltetaan, maltetaan pitää hajurakoja. Toivottavasti.